Siitä se reissu taas alkaa. Red Bull läpimurto reissu osa 2, joten pudotetaan kiekko jäähän ja let's mennään. Käydään ekana vähän rentoutumassa ennen huomista lentoa. Aamulla aikana startti, niin kerätään tällainen päivää ennen illalla käydä pikkusen rentoutumassa, niin saadaan jalat vetreeksi huomista reissua varten. Jotta jaksaa sitten tulevina päivinä kävellä, niin Flamingon spaahan vähän. K18 puoli ei ole maksettu mainos, mutta menkää käymään. Siellä junioreiden puoli, missä on juniorin ollut, mutta on myös aikuisten K18. On höyrysaunaa, on erilaisia saunoja, altaita, mukavaa musiikkia, tunnelmaa. Niin place to be. Pakkohan meidän kylmäalaskin mennä testaamaan. Ai viimeisen päälle siitä sauna. Tottunut käymään avannossa, niin tämän pitäisi olla helppo. Tää on kyllä nätti tää kulmapaikka, kun kylmäalas 8 astetta tämmönen avantointi käy ja on tottunut ja isot sademetsäsuihkut tässä. Ja tässä on sauna, mistä ei näe ulos, tai sieltä näkee ulos, mutta ei näe sisälle, niin tosi kiva. Käydä kylmäaltaassa, hyvät kosteet löylyt ja tuon sitten toi pääaula, missä on sitten nuo isommat altaat, missä voi löhöillä. Huomenna mennään kevyellä jalalla reissuun, kun on vähän 8-asteisessa altaassa käyty ja saunat ja kaikki. Niin huomenna on sitten lentokeli Keski-Euroopan mäkiviikolta. Nyt on kylpylät takana, pohkeet on pehmeänä, rentoutuneena, valmiina tulevan viikonlopun kilometreihin, jota varmaan talsitaan tennarit jalassa, kun katsotaan nähtävyyksiä ja mitä kaikkea nyt tehdäänkään. Mutta turvatarkastus check ja lentokentälle saavuttu ja sitten pitäisi mennä vähän katsoa, että missä se meidän bändi on. Eli meillä oli aikaisemmin se Red Bullin pipolätkä turnaus. Se oli se läpimurtopelaaja lanseeraus tai läpimurtojuoma. Silloin jäi hopea kaulaan. Finaaliin asti sai revittyä joukkueen, mutta siellä tuli hopeat kaulaan, mutta finaalijoukkueesta Tuomas Mönkkönen ei päässyt matkalle ja halusi mulle nimenomaan lahjoittaa matkan. Niin täällä ollaan sitten palkintomatkalla. Vähän niin kuin tämmönen Caulfield Robertson, kekäs ne oli ne jenkkien, kekä jäi pois kisoista. Caulfield Robertson ja Debrigant. Vähän tuli sama fiilis. Kaiken annoit, teit maaleja, ei riittänyt. Vähän sama fiilis tuli tänä viikonloppuna YouTube All Stars. YouTube-kanava löytyy, Kiekkoaiheen YouTube-kanava. On 200 kilon maastaveto, on 150 etukyykky, on 140 penkki. Oli Red Bull-turnauksen MVP, mutta silti ei riittänyt YouTube All Stars. Ei vaan riittänyt, sielläkin tuli hopea kaulaa. Mutta tänne sentään sitten päästiin palkintoon matkalle. Takaportin kautta päästiin ja mennään katsomaan sitten mitä meillä on luvassa. Siellä on ainakin Red Bullin poppoa tulossa ja onko Viivi ja Venlanne TikTokkaa ja kaksoset ja Rapsu taitaa olla, tekee kai jotain liika-aiheista YouTube-kanavaa. Mennään katsomaan minkälainen bändi on koossa ja mitä tästä tulee, mutta J. Parkkila takaportin kautta palkinton matka. Vamos tytöt ja pojat. Mut pakko sanoa vielä, että onhan tosi makeata lähteä, että Red Bull järjestää tämmöisiä juttuja ja kysyy mukaan ja pääsee tommoseen vaikuttajatapahtumaan, niin kaikki on totta kai teidän ansiota, että on päässyt tämmöisiin. Viidakkorumpu pärisee sen verran, että nimi menee oikeille huulille ja pääsee tämmöisiin tapahtumiin, niin tosi mahtavaa lähteä tonne reissuun mukaan, että jo valmiiksi iso kiitos Red Bull ja te, Kytkin jengi. Ja ensimmäisenä kohteena on Myni. Takaportin kautta kisakoneeseen, mutta tän enempää karjavaunuun ei pääse, kun seinä tulee jo vasta. Rivit loppu. Täällä ollaan. Mutta niinhän se menee, kun loppumetreillä kisapassi leimataan, niin sitten tulee vähän tällä lakkikourassa ja takarevi otetaan se vastaan, mitä saadaan. Moi moi! Moi moi! Kiitos! Viimeisenä koneesta ulos, karjavaunusta päästy ja niin se pitääkin olla, jos loppumetreillä passi leimataan, niin vikana tullaan ulos. Hattu kouraa ja nöyrästi vaan odottelen nelosketjun roolin paikkaa.
Saksassa on tullut käytyä, mutta ei kyllä ikinä Münchenissä. Kiva nähdä Müncheniä. Se on meidän ensimmäinen pysähdyspaikka ja katsotaan mitä Red Bull on saanut aikaiseksi. Mä veikkaan, että aika hyvä kattaus on tiedossa. Vahva luotto J. Parkilla. Sitten voidaan mennä syömään tai mitä ikinä halutaankaan. Viikonloppun aika, jos te haluatte tehdä jotain, meillä on niinku ohjelma valmiina, mutta jos te haluatte tehdä jotain, niin sanokaa. Ja sit tehdään tilaa sillä. Allianz Arena. Tänään illalla lätkää täällä, huomenna illalla lätkää Salzburgissa. Siinä periaatteessa niinku pääpaino. Tänään myös mennään semmoseen Subgardeniin sinne, eli sen uuden areenan tämmöiseen Gaming Gardeniin. Ja sitten siellä voi ottaa vaikka NRistä mittaa sitten. Hopeeta jaossa jätkille. Hopeeta jaossa jätkille. Mä tuun. Ja sitten Pidä pää ylhäällä. Aamulla lähdetään Salzburgiin tällä samalla bussilla. Tää sama bussi on meillä koko aika. Jos haluatte jättää tänne jotain, niin tänne voi jättää jotain, mutta ei mene kellekään muulle tässä välissä. Ja huomenna aamulla lähdetään Salzburgiin tällä bussilla. Ja sitten meillä on siellä vähän Red Bull nähtävyyksiä, se on kuitenkin Red Bullin synnyinkaupunki. Niin siellä kierrellään ympäri ja sitten illalla on taas peli. Päivälliset on kaikki nois tänään ja huomenna, niin, niin kuuluu meidän lippuihin, eli ne on siellä hallilla ennen peliä tai pelin aikana, en mä ihan varma. Lounaat kikkaillaan jotenkin itse, jos tulee jotain ehdotuksia, niin heittäkää vaan, niin mennään hakee karripurstit tai jotain. Mut hyvä, pidetään hyvä reissu! Saksan päähän saavutti ja totta kai ensimmäisenä on tää. Katsotaan mitä se Emil ja Ria ja Red Bullin bändi on järjestänyt. Huoneet. Ai, että tää on hyvä. Tää on hyvä. Riittää hyvin mulle. Toimii hyvin. Käy hienosti. Varsinkin. Tässä oli kovat neuvottelut junioreiden kanssa, kun täällä on toi Eki Tammenpää kans tekee YouTube-kanavalla NR-sarja kontsaa ja entinen NRin maailmanmestari ja kaikkea. Ei tosiaan ollut Red Bullin edellisessä karsintaturnauksessa mukana. Nyt tultiin tosi takaportin kautta tänne kisakoneeseen, mutta mä hyväksyn sen. Kerta mä itsekin tulin, mutta nyt tultiin räikeästi. Niin Eki ja Rapsu, nuorempi kaarti, niin oli 2 vuodetta jäljellä. 3 henkilöä. J. Parkkila, Eki ja Rapsu. Siinä vähän neuvoteltiin, että kekkä menee 2 yhteen, mutta jätkille hatunnosto Ekille ja Rapsulle, että päästi tämmöisen konkarin omaan huoneeseen, omaan lepoon. Ja nuoriso otti sitten yhteishuoneen, niin kiitos heille. Tässä on hauskaa se, että meillä pitäisi jossain vaiheessa olla myös mahdollisuus pelata NRiä täällä. Vanhan liiton NRiä pelikonsolilla ja Eki ei tiedä. Mä en ole paljastanut mun korttia. Okei, mä en ole pelannut NRiä 5-8 vuoteen, mutta joskus way back ennen kuin Eki on lähtenyt edes pelaan, niin J. Parkkila, NHL-nettipelien siellä 1, nimimerkillä Youngblood, alaviiva D-tasolla loppu. Entinen NHL-nettipelien 1, J. Parkkila, Youngblood. Siitä on aikaa jo 15-20 vuotta, mutta joskus kuitenkin. Katsotaan, pärjätäänkö nämä maailmanmestarit, tuskin, mutta hei, yllätysmahdollisuus on täällä. Münchenistä en mitään tiedä, kun en aikaisemmin käynyt, mutta keli on kuin morsi. Aurinko paistaa ja varmaan 15-20 lämmintä, niin kyllä täällä tulee viihtyä. Nyt pikku pelipäivän lounas, ehkä 1 huurteinen siihen kyytipojaksi ja sitten on jotain aktiviteettia ja katsotaan mitä kaikkea muuta. Pitäkää pää ylhäällä, näitä tulee lisää. Nyt syömään vähän saksalaista tai herkkua. Ai jättää vimosempää. Meillä on joku privatu alakerrassa, joku systeemi, pöydät ja kaikkeen. Eiköhän tuota 1 huurteinen varmaan liikenne. Oi kun on hienon näköinen paikka. Meillä on ihan privasetti täällä. Red Bullin väki painaa vähän isommalla eväällä täällä. J. Parkkila ottaa nöyrästi pienen hiilarin vaan pelipäivä. Pikku hiilari ja paljon proteiinia ja sillä mennään.
kuvataan nyt äkkiä vähän kulttuuriakin tässä, että jos siellä kulttuuri-ihmisiä. No filming. No, Red Bulli tyyli laittaa niinku ruksit yllä, että no filming. Tarvitsetko sä vähän rahaa? No, 20 euros, then you can film. No ei mitään. No ei hirveän pitkälle varmaan rahaa muuten tästä päästä. Se voi olla, että se oli tässä. Mut hei, yksi kirkko käyty. Se oli nopea. Ei päästy pidemmälle. Se on tähän aamupäivään nämä pakolliset. Joku chyrkkä siinä on. Tiedän mikä, mutta hienon näköinen se on. Mutta tuntuu, että täällä on semmonen tilanne, että kun aurinko paistaa, niin me avataan tällä hetkellä kirkon sijaan toi terassikausi. Pitäis vaan löytää. Siinähän on meidän... Onks terassin enää on oikeaan paikkaan vienyt, mutta on vähän ruuhkaa hei. Oh, täällä on muutkin saanut saman painon. Täällä on aika makea paikallisten lätkäjoukkueen fanikauppa. Red Bull München. En välttämättä nimiä tunne selässä, mutta ihan makean näköisiä. Red Bullin halliin saavuttu ja täällä on tiedossa näköjään sitten Ekin haastaminen. No. Pistetään, katsotaanko sitä maailmanmestarista mitään, vaan ne vaan hallihuuja. Lähdetään kokeilemaan. No yhdet puheet. Hopeeta on jaossa. Ei sulle oikein joo. Okei, ei mun tarvitse sanoa. Ei tää on parkkilan takuu. Katsotaan joo. Ei. Mikä täällä on? Täällä on joku vippiseinä. Millä sä oot siihen päässyt? Oliko tarpeeksi natsoja olkapäillä? Oli. Ei, sulla riitti. Mulla riitti sen. Selvä. Mulla riittäisi äijille. Ei, mä en usko, että riittää vaan, riittää. jos teille tuoda joku tussi käteen tai ei tuoda. Okei. Niin, siinä, että... Kyllä sekin voittaa tuossa äänärisen, sitten riittää. No sitten riittää. Sitten riittää. Niin kuin. No jos joku mut voittaa, niin sit mä lupaan Mäkin voitan jotain. sut. Mä lupaan jotain. Lupaa nyt sitten etukäteen. No mä en oikein tiedä, mitä te haluatte. No, onko se Matthewsin pelipaita? Pistä pottiin nyt sitten yhdet puheet. Jos mä saisin... Siis, nyt on semmonen gaming lab. Tuppa ei kiinni kertoa mitä täällä nyt sitten on. Siis, jos mä saisin ylöspäin pelata koko aika, niin mä hyväksyisin oikeesti. Mutta mä pelkään sit, että mä joudun pelaa alaspäin. No ei, kyllä sun pitää voittaa vaikka silmäkkiin. No niin, Mikä tää gaming studio täällä? Nyt on niin high-techia, että... Päästäänkö me näihin mua koskea? Ei näihin uskalla koskea. No tää on kyllä jo komea mesta. Hyvä, eli ollaan täällä. Suomessa ottaa pullia, täällä on vettä. Joo. Tuo parille saa pleikkaa tähän vielä, päästään tuolla pleikkaria enemmän. Mitäs näillä koneilla pelataan? Vai onko nää vaan... Fortnite? En oo ikinä pelannut. Nyt on hyvä aika. Nyt on. Mä oon yhden voiton pelannut täällä vuosi sitten. Niin. Ai sä oot pelannut tällä Fortnitea? Joo. Ai jaa. Mitä sä naurat? Ei, naura, pistä nyt peli kuntoon ja kerro mulle vähän miten ne näppäimet toimii, niin kyllä mä halastaantuu. Sulla on vähän vaan hopeata tiedossa. Mitä sä oot pelannut viimein? Siis, mulla on mikä pleikkari on jo? Mikä pleikkari tällä hetkellä on? Onko 4 vai 5? Tää on vitara. No mulla on 3 ja se ei ole käynnistynyt 5 vuoteen. Silloin mä oon pelannut leikkaria. Mulla on joku NHL Sä et oo 5 20. vuoteen pelannut. En oo 5 vuoteen ainakaan pelannut. Se on ihan varma. Ei ole käynnistynyt 5 vuoteen ainakaan. Niin. Et tullaan. Joo. Joo, Mutta sä et ota mitään sitä hyvää joukkuetta. Joo, tehdään näin. Niin, Me niin. kehitellään joku panos. Panos. Matthewsin paita ja J. Parkkila voittaa. Se on ihan varma. Se on niinku, ei ole vaihtoehtoa. Kyllä sen verran pitää luottaa ittees hei. Se on sama kuin meitä nyt tekee Niin, maastavetokisa, niin mä uskaltaisin luvata. Joo, kyllä. Matthewsin paita jos voita. Noniin. Se on vaan... Älä selitä. Yksi erä ylöspäin, niin mä lähden tuon. Se on se toinen. Joudus mä pelaan molempiin suuntiin. Joo. Yksi erä. Se yksi erä joudut pelaa alaspäin. Okei, selvä. Ja siinä on Matthewsin paita. Matthewsin paita. Okei. Noniin. Eihän kai mun tarvitse luvata mitään. Mä oon ihan Mä todiste. jännittää. No niin, se pitää ollakin vähän. Sä oot ennakkosuosikki. Pistä pelit kuntoon sinne nyt sit. Mä oon Colorado totta kai.
ottaa Poravan jengi. No, oma jengi, totta kai me oman jengin otan. Pikku Glory Hunter. No se on, ei auta. En mä anna yhtään siimaa tolla. Ei, mä munkin veli Peter Forsbergin niin pelastaa aikoinaan taas tuolla. Hei, kerros nyt. Mä annan sulle tuon hetkeksi. Sun pitää kertoa vähän kerro mulle nää näppäimet. Onko Tää on mitään jotenkin- harjoitusmuotoilla? Ei oo mitään. Ei me mennään kyllä. Matthewsin paidasta, niin me mennään Kerros nyt mitäs ne ammuttiin? Nyt se yrittää päästä sun pään sisään ihan En, huonoon. mä en oo 5 vuoteen käynnistänyt koko konetta, mulla on Pleikkari 3. Ei mulla on mitään muistikuvaa. Nyt mennään kyllä ihan. Nyt ollaan niin mind gamesissa, että... Ei, siis ihan, tää on yhdet puheet. Mitä sä nyt teet? Ai sä vet mikki, mä ajattelin, haitko sä nyt jonkun vastamelun kuulokkeet, että tässä ei pääse... Missä mä peleen? Ohjaan päällä. No mistä se meni? Tuosta keskeltä vielä. Kato. Menikö? Ei, nyt mä oon jossain. Minkä mä valitsen Sit näistä? vaikka se Gaming Garden, vaikka se. Tää. Joo. Otas mikki tosta, mä saan tästä. Sun pitää pelata heistä 4. Matthewsin pelipaita Nimmarilla taulussa, niin on nyt pelissä. No, sulla on pakko olla, ei yhden puheen. Joo, kyllä. Että tällä Jos oot maailman paras, Heidi, come on. Kyllä. Mä otan tosta Toronto, mä voitan sut sillä itellä. Miksi mä saan valita mitään joukkuetta? Miksi tää liiku niin? Se on yhdet puheet nyt ja sitten mennään nekin. Onko sä valmis? Joo. Ja Matthewsin pelipaita Nimmarilla Matthewsin taulussa. paita jo Siiparkkila voitto. Joo. Se on nyt tallentettu. Kyllä. Selvä. Kumpi johtaa? Ai Red Bullin johtaa. 2-0. Red Bullin johtaa. Eikö Karolainen korsikiekko pärjää nyt? Pitäis olla maali odottamaan ihan kohdillaan. Saat sitten voittajaa vastaan. En mä pelaa voittaa. Sä oot voittajaa vastaan, totta kai. Sä oot suoraan. Sä voitit Red Bullin karsintaturnauksen. Niin me karsitaan nyt, päästään haastamaan. Se on yhden puheen. Joo, se käy. Vaan pitäis kerran poimia. Joo. Kerran poimia. Teki täällä säätelee kertaan. Teki on jotain sääntöjen kanssa tämän ongelmia. Ei, just Joo. kieli englanniksi. Juu, jotain vähän pientä. Tekee omia taktiikoita. Ei tässä mitään taktiikoita tarvitse. Jahataan. Peli on puolivälin Groove. Maailmanmestari johtaa 1-0. Kolikon heittopeli. Kolikon heiton peli. No mutta kolikon heittopeli. Niin kattokaa mikä 2-0 maali. Aivan karme. Kato. Kampitus. Kato. Suoraan jalkaan niin kuin Matthewsia viime yönä. Kato. Suoraan jalkaan. Suoraan polve veti. Suoraan polve. Kato. Käsi kävi. Kiinni pitäminen. Eikä oo. Kato mikä toi oikea käsi. Kato. salille. Kato. Näiksä? Nappas kiinni. Filmaillaan ja me laitetaan Matthewsin Ei juman kautta. Sä näit ton takakähden. Aivan karmeta sonta. Juma EA Sports, hei. 1 maali tehty maailmanmestari. Kylmä vile. Pieni 360 läpisyöttö kämmenryst. Ai ei näytetä. 18 pinnan laukaisuprosentti ja sinne 1-2. Meillä on matsi, hei. Meillä on matsi. Kato. Tse, älä lähde sinne. Ei auta. NHL maailmanmestari haastettu. Loistava peli J-Parkilalta. Tiivis viisikkopuolustus. Blackwoodi otti isoja torjuntoja. Voitettiin aloitukset. Vahvaa suorittamista, mutta siinä se ero tulee, toinen osaa puolustaa ja tehdä kylmän viestin maalit, niin se oli se ero. Kaveri oli parempi 3-1. Mutta me saatiin 1 tehtyä maailmanmestarille tuolla. Matthewsin pelipaita oli palkintona. Se ei jo tuntui suussa, kun sai sen 1-2 kavennuksen. Momentumi mulle, aloitusvoitto. Peli tuntui hyvältä, mutta saman tien kun oli saatu kavennus, niin kaveri vettä niskaan. Matsi oli 3-1. Vähän teki semmosia klitsimaaleja, semmosia vanhan liiton klitsmaaleja, kämmenrystykään, mutta antaa nyt mennä. Antaa nyt tämän kerran maailmanmestarille vähän siivaa, mutta oli parempi. Siis toi on se isoin ero, että kaveri osaa niin hienosti puolustaa, että ei mä päässyt punaviivan toiselle puolelle. 5 laukausta peliin, niin ei jäi jossiteltavaa. Eki ottaa tupla-V ja Matthews pysyy seinällä ja 1 tehty maali, mutta hei 3-1 maailmanmestarille tukkaan, niin ei huono. Täällä on sitten selkeästi finaalipeli, että Rapsu voitti Red Bullin karsintaturnauksen, sai kultaa kaulaan, J-Parkille, hopaat niskaan ja menolippu Tampereelle. Niin nyt Rapsu finaalissa Ekiä vastaan. Ei, Rapsutti Dallasin, tää oli tässä. Ei. J-Parkilla vihollisjoukko numero 1, niin
Ai Rapsu on pelannut, kato kiekko liikkuu. Oh my god. Kato Lindell. Lindell on ollut mun 18 vuoden synttereillä. Niin. Kiekko liikkuu hienosti. Oikeasti. Ja mä oon Sä olit frendejä. mä en ollut mä olin Lindellin hyvien frendien hyvä frendi. Okei. Oho. No, hyvä vaihtovirhe. Running back vastaa 3 jätkää. Roni. Ja sieltä. Roni. Mikä vaihtovirhe? Nick Paul ja 4. Hei, katsopa, onko 4 laukasta 4 maalia? Taisi olla 5. Onko 4 laukasta 4 maalia? On 5 ja 4. Äsken oli 3 ja 3. On kylmän viile. Oliko äsken sellaiset panokset, että oliko se vähän maalintaista? En tiedä, mutta joka laukauksella soi. On kylmän viile. Helppo Rapsu pelata, kun et saa yhtään laukasta päästä omiin. Näin muuten teki ihan hirveän vaihtovirheitä. Täällä Red Bull-matkan voittajat ja ilmeisesti J. Parkkilan kytkijengin seuraaja, se on loistava. Tosin ottaa 6-2 tukkaa. Onko sulla Dallasi vielä? Eikö voit olla? Sä et ole Dallas. No hyvä, no niin. Ja Red Bulli menee mustalle listalle, joo. Dallas joukko, hyi. Kytkijengi hoitaa 6-2 Dallasia vastaan, ei oo mitään hätää. Mitä teillä mennyt päälle? Tuokaa Rantanen, tuokaa kenet vaan. 1-1. You can go anywhere, like not at the top maybe, but like that's free. Joo. Ota tölkki katsoa. Ai kato, bändin Can viesti. take a group picture of all of you too. Yeah. Ah. I'm the guy who Se pitää olla auki. Ja se pitää olla auki. Joo. Saat kuvaa. Thank you very much. Okay, let's go. No niin, kytkijengi Eetu. Tulet jeesaa. Ehkä tätä sekoittaa vähän. Painetaan tuohon vähän. Tuleeko täältä nyt? Tulee. Täältähän me nähdäänkin jo vähän. Makeen näköistä. Se oli hieno game room. Ekille 3-1 tukkaa. Maailmanmestarille ei riittänyt hope kaulaan, mutta aika posin kautta kytkii jengi. 3-1 maailmanmestarille niin ei oo häpeä. Pitäisikö tässä aloittaa vielä gaming-ura kuitenkin? Se on laji kuin laji, niin pärjätään. Aika hyvältä näyttää. Sitten vielä joku ehkä terassihommi. Thank you. Terassihommi, ehkä yksi huurteinen tähän. Sitten kohti illan peliä. Salzburg München ja vastaan joku. Saksan liigaa. Täällä on viimeisen päälle pelit ja pensselit ja vipit ja kaikki kohta. Mennään kurkkaan. Aurinko paistaa, suulen shiner. Mikäs tässä ollessa tähän Terdeleystä? Vamonos pojat ja tytöt. Täällähän on sangriat jo pöydässä. Mutta jos haluat nyt kuvata vaikka nyt, niin mitä sä teet? Huomattu tosta noin. Mut miksi on puhelimesta? Mä voin nyt tästä katsoa suoraan näin mitä tapahtuu. Tosta noin rekki päällä. Ai jaa. Tarvitsetko sä väkisin tuon puhelimen? En tarvitse. Mä voin laittaa tossakin ihan fyysinen buttemus. Mutta on kivemmin kuin tästä niinku... Siis sä tiedät mitä tapahtuu. Niin, ja sit mä näen, että toimiks äänet ja... Joo. Ja nyt mä näen niinku nyt saa... Mut sä voit ilman totakin. Joo. Nyt mä vaan niinku näen suoraan. Hyvä kamu. Joo, hyvä laatu. Ja sitten nyt kun se tallentuu tosta... Noin. Pikkusen high-techia pojat ja tytöt. Nyt ollaan syvässä päässä. Lissi on tossa. Sitten mä lataan. Mä voin sit lähettää teille. Noin, ja nyt mulla se on puhelimessa. Niin se on heti siellä. Ja nyt mä voisin laittaa Tässä vaikka Instagramiin. Mä voin laittaa se suoraan tosta Instagramiin näin. Ei paha. Ja siinä meni minuutti. Tää pitää ostaa täältä sellainen koulutuspaketti. Ja Rapsua aina saa odottaa. Aina. Rapsua, sama kaveri, aina saa odottaa. Niinku. Hekin on kanssa niin miinuksilla tänään. Niinku. Kaksi tapaamista aulassa ja 2 kertaa miinuksilla Rapsun kanssa.
Kaksi kertaa myöhässä, 2 sakot. 2 sakot. Jos sä kärkyt sinne läpärille... 2 sakot. Hei. Jos sä kärkyt sinne läpärille ja pakki ei laita sitä kärkiavausta siellä keskellä, niin mitä sä voit tehdä? Ei, mutta jos sä oot myöhässä, mä katson kelloa, niin sä oot myöhässä ja se on sakkokassaa. Tampa Bayssä hei jätkät ei pääse peliin noista. Jumaankaan. Täällä alkaa jo väki. Rapsu huutaa tuolta, väki saapuu. 2 tuntia pelin alkuun ja vähän eri kulttuuri kuin Suomen päässä. Suulensiiner ja sepät ottaa täällä jo valmiiksi. Halliin pääsee vähän ottaa näköjään perjantai-ilolientä. Katsotaan miten meidän käy. Joku vippisysteemi täällä on. Red Bull Münchenin areenalla. Täällä on kärkikamppailu melkein sijat 2 ja 4 kohtaavat. No ikinä käynyt. No Itävallassa joskus on käynyt katsomassa, kun isoveli valmensi siellä, mutta ensimmäistä kertaa Saksan liigaa. Red Bull München ja joku muu. Meillä jäi nyt Rapsun kanssa kyllä niinku hopea kaulaan. Ensimmäinen miinus Saksan liigasta kaikille vinkiksi. Reppuja ei saa ottaa peliin. Vaikka tää on puoli tyhjää, että on vähän latureita ja kaikkia mukana, niin ei muuta kuin jonosta sivuun. Seppä sanoi, että tästä ei neuvotella, ei keskustella. Otettiin nällät siinä ottaa Rapsun kanssa ja nyt viedään johonkin reput talteen. Teki mieli rupea myllyttää, mutta Ei parane. Meidän vippi olisi jäänyt siihen, niin me pitää johonkin vedä nyt reput talteen ja sitten takas jonoon. Ja jännät, että voi ottaa reppua edes peliin, vaikka täällä ei oikein ole mitään. Miksi ei ne voi tarkistaa sitä reppua? Tosi hämärä, että niinku, se on sääntö ja that's it. Ei ollut kyllä mun pingokortissa toi. Joo, siis kaikissa isoissa putismatseissa on toi sama sääntö, että niinku Onko? UEFan tapahtumissa on. Ai jaa. Et sä et saa ottaa niinku, sun saa olla pieni laukku. Täällä on vipissä kokit ja kaikki ja täällä on näköjään meidän. Me lähdetään vielä yläkertaan. Takaisin yläkertaan. Vippisysteemi. Pöytä 119. On kyllä hienosti Red Bulli hoitanut. Täältä on pelit ja on vipit ja kaikki. Niin ihan liian hyvä. Ei tarvitsisi olla näin hienosti. Tuo on niin viimeisen päälle, että ei voi kuin hattua ottaa kouraa ja kiittää. Tässä nyt vähän pyöritään niinku huulipyöreinä. Täällä on sitten joku ihan oma huone jollakin ja tuolta sitten haetaan jostain ruuat näköjään. Siellä näkyy vähän hallin kulmaa ehkä, vähän näyttöä. Täällä on niinku oma tiski Red Bullia, totta kai hyllyt täynnä. Täällä koki painaa burgeria pöytää viimeisen päälle. Koko ajan tulee siihen uutta pöytään. Siinä burgeripiste Seppä painaa siihen. Aika kiva. Joku alkupalapiste täällä on. Selkeästi. Ja sitten on tää meikäläisen annos täältä. Millä mä lähdin työntään. Tässä on jotain. Siinä on jotain. Possun persettä siinä on. Vamonos. Ei muuta kuin ääntä kohde, juoma käteen pari tuntia kun kiekko tippuu jäähän ja sitten mennään talkoon pystyyn. Täällä on ensikertalaisille tosiaan, niin kuin Emil sanoi, niin lätkän säännöt täällä löytyy selitettynä. Jäähyt ja paitsiot ja kaikki, niin pääsee on helppo päästä ylivoimaan kiinni. Kunhan ei näytä Coloradon ylivoimaa, niin kaikki on ihan hyvin. Täällä on vähän muita. Miten me saadaan niinku ottaa? Saadaanko pelipaidat? Onko numero... Onko se tietty numero? Jos löydätte numero 86, niin se on siinä. Mitä me saadaan ottaa? Mitä vaan? Jos 86 löytyy jostain, niin
Tässä on Oliko 86? Jos on 86, niin otan kyllä heti 86. Se olisi ihan törkeä. 82. Mä en sitä nimistä mitään tiedä. Saadaan pelipaidat. 25. Mikä tää 25 on? Wagneri. Kreningi. Onko sitä ihan never heard? Wolfi. Menette sitten numeron mukaan vai koon mukaan? Joo, se on se 86. Miksi teille 86? Älä nyt No niin, ai kaveri kiusaa paljon. Hieno homma ruuan päätteeksi saatiin Red Bullin paidat valita täältä kaupasta ja totta kai autenttinen Ville Pokka, kun pitäisi nähdä Ville Pokka pelin jälkeen, niin saa ehkä nimmarin siihen. Kun en mä näistä paikallista tiedä, täällä lukee kaiken näköisiä Haageria ja Wolfia tuo selässä, niin mä semmoista voi ottaa, niin otetaan Ville Pokka. Jos täällä ei ole tunnelmaa tänään, niin ei missään. Perjantai-ilta, häkki täynnä. Nyt on Pokkaa hommattuna. Pokan paita ja nyt ollaan valmiina menee katsomaan. Aivan sairas. Aivan sairas meininki. Ei paljon liigassa koe tämmöstä hei. Aivan älytön. Siinä on vähän kulttuuria. Pelataan Saksassa. Pudotetaan kiekko jäähän, et mennään. Ihan kivat paikat, vitosrivi. Hyökkäyspäähän pari kertaa nähdään, niin aika vamos. Pokka ja Eskesän varaus Albert Smith avauskentällisessä. Pipo! Hyvä Pokka! Hyvä Pokka! Aivan pähkinönä 1-0 kotijengi laittaa. Mökki räjähtää. Kaikki aivan pähkinöinä. Ville Pokka majalla.
Ville Pokka jäällä, Ville Pokka. Ville Pokka plus 1. Ottako syödä? Ei, oli jäällä. Ota kruunvallit siinä. No Ville, kiire omi! Pizzaamme pizzeria, sun maalemme maalin edustajalle, karat sisään, roskat sisään. Reilu 10 takana ja 3-0. Ja Ville Pokka jatkaa jäällä. Eki on valmis. Ei kyllä tähän vieraspaineeseen. En oo tähän vieraspaineeseen. Sulla on valkoinen paita valmiina. Tiedätkö mitä? Peliä varmaan 3-0 vaikka aikaa. Eli! Lyly avauserä 4-0 kotijoukkueelle, häkki repes ihan täysin. Huikeita peliä, huikeita tunnelmaa. Fanikatsomo huutaa tuolla ja aika vamos. En ole ikinä nähnyt tämmöstä tunnelmaa varmaan. Voi olla, että nyt on recency biased, mutta en muista, koska en nähnyt tämmöstä tunnelmaa. Ihan huikee mennä. Kyllä niin hienosti hoidettu Red Bullilta, hei. Peliä ennen toi tapahtuma, mistä päästiin vähän pelailee. Vippi, ruuat, juomat, kaikki kuuluu. Saadaan oma pelipaidat valita, mikä halutaan. Hattua päästä, ei tää hienommin voi hoitaa niinku. Ja sitten mikä tunnelma täällä on koko pelin, niin en muista missä sus samalla lailla. Ei tuu heti ainakaan mieleen. Peli 7-1, 2 erää takana. Perjantai-ilta, kunnon pakkana oli täällä. Etuoikeutettu olo. Iso kiitos teille taas. Te mahdollistatte tätä hommaa ja on kiva jakaa jotain pientänä täältä. Niin. Miettikää Saksan liigaa ja tämmönen tunnelma. Siis niinku, no nyt on vähän hiljaisempaa, mutta ihan hirveä pakkana oli koko ajan. Ihan huikee.
vaan Ville! Ville painaa tuommoisen nilkan tappaa ja... Ville! Pakki! Ville! Ei! Kelle sä annoit? Terve! Aivan rällä ylöskö ylivoimalla! Aivan pähkinöinen, kato! Siellä vedetään jo vauhtia katsomossa! Köyhän miehen Jutila pumppaa etuyläseen. Juusa! 10-1. Perjantai-ilta. Kotikatsomo kiittää. Vierasjoukkue kiittää. 10-1 tukkaan, niin vierasjoukkueen fanit kiittää. Sitten Team Pokka lähtee metsästään. Nähdäänkö Pokka? Moro! Moro, Parkkila Juuso, terve! Moro Ville. Moi, Eki. Moi Ville. Moro Eetu. Moi Ville.
Ei, mulla on väliä. Onko tuo tunnelma aina tämmöstä täällä? Mun piti kysyä samaa. Tietenkin tää oli vähän tämmönen Bavarian derby ja sitten se 10 maaliin. Ei, mutta se oli alusta asti ja ennen peliäkin niin kuin toi ihan häkki, ihan sekas. Kyllä tää on Suomeen vertaan jo siellä parempi tunnelma. Niin. Verrattuna niin ihan se. Tää on aika ne Saksan aikaa ottaja kulttuuri. Ei huutaa koko ajan missään, missä itse alkaa olla. Vaikka näin iso hallikin, niin kuitenkin ihan Joo, puhuttiin, että niin ennemmin täällä pelasi tavallaan kuin liigakiekkoa tietyllä tapaa. Niin kuin, jos ei tavallaan ehkä saa hyvää fiilistä ne pelit, niin saa kyllä yleensä. ihan huikea kokemus niin kuin katsojille. Varmaan pelaajille välittyy samalla lailla. Niin. Tulitte hyvää peliä katsoa. Ai. Kolmosrivillä tosta niin teidän hyökkäyspäässä. Mä yritin huutaa. Joo. 1 maali vielä, 10. Onnistuin välttelemään kaikki pisteet. Ei se mitään. Onko sä viihtynyt muuten hyvin? Oo, kyllä totta kai hieno kaupunki. Niin. Alpit lähellä ja Joo. viihdytty kyllä tosi hyvin. Miten Saksan liiga muuten? Kyllä tykkään. Ehkä rytmi on hyvä, kun pelataan perjantai-sunnuntai ja peräkkäinen päivä, niin Suomessa on keskiviikko perjantai. Okei, teillä on 2 peliä viikko. Niin 2-3 peliä viikossa. Joo. No, Perjantai. perjantai, saattaa olla torstai keskiviikkokin. Vähän riippuu viikoilla. Joo. Ihan tykkään kyllä. Kauan sä pelaat? Mä tulin vasta syksyllä. Vois kuvitella, että kärkijengi täältä niin ihan liigassa pärjäisi. Ei toi taso näytti hyvältä. Joo, kyllä. Ja kärkijoukkojen top 4 on kyllä tukki. Joo. Joo. On kyllä tiukkoja pelejä. Kojo Jalonen vetää kylliä. Joo. Tämmöisiä 10-1 pelejä vaan painaa. Joo. En muista kyllä milloin viime. Muista kyllä, että on hävinnyt 10. Mä olin näinkin päin. Niin, ja kiva. Satuttiin hyvää peliä paikalle. Tuliko niinku yhteistyöt Suomessa, niin sä oot tehnyt Red Bull All-Staria. Aina jokin valkoisella syy. Ja sitten En mä usko. joo, niin sama paikka. Mä kävin itse vuosi sitten keväällä täällä, just kun täällä loppu kauppoilla, niin pääsin sitä keskipeliä. Se oli kyllä kiva. Aina vaan tuossa on poikkeettaa. Joo, Sä laitat. ja me käytiin tuossa Harkkahallin puolella viime vuonna. Mitkä on fiilikset? Onhan se nyt hieno kumminkin. Tommonen suomalainen mestari täällä maailmalla, niin onhan se nyt hieno. Kiitos Red Bullille paidoista ja järjestelystä, niin eihän tämmöstä ole missään. Että näihin on järjestetty pelit. Peliä ennen oli tapahtumat ja oli ruuat ja juomat ja paidat ja Ville tähän, niin ei tämän parempaa ole. Se on just näin. Kiitoksia. Eka päivä Pulkassa, mahtava päivä. Siis pitkä päivä, mutta ei ole sanoja. Siis kaikki niin se oli se viime turnaus, että hän hoitaa niin hyvin kaiken, että ei pysty mistään sanoa. Ei mistään, eikä ole maksettu mainosta ollenkaan. Kaikki toimi. Kaikki on hyvin suunniteltu ja järjestetty ja viimeisen päälle toi lätkätapahtuma ja pelit ja pokka ja saadaan pelipaidat ja kaikki ostaa. Ja iso kiitos. Mahtava ykköspäivä. Mutta nyt me sanotaan Villen kanssa, että hyvää yötä. Ykköspäivä alkaa olemaan Pulkassa ja ei muuta kuin kiitoksia Red Bull. Huomiseen.